Hei vaan kaikki ihanat ja ihanaa kesää! Mä en tiedä mitä ihmettä tapahtui viime kerralla, kun mä kuvasin oikein tämmösen sit down videon, koska mua vituttaa yhä edelleen se, että mun ääni oli katkennut jossain vaiheessa ja mä olin niinku ihan turhaan käyttänyt mikrofonia ja sit mä jouduin käyttää kameran ääntä. Joten nyt mulla on tuossa vieressä toi mun äänittävä puhelin ja mä tuijotan, että se varmasti väreilee toi aalto tuolla. Että mut kuullaan. Ai niin, mun piti sammuttaa mun tuuletin. Hirveä uhraus ihan vaan teitä varten. Toukokuu meni äärimmäisen nopeasti johtuneen siitä, että yli viikon olin aivan jäätävässä flunssassa. Tai siis se jäätävä osuus ehkä kesti sen viikon, mutta flunssa kesti pidempään. Me lähdettiin Tampereen komikkoniin, Mun main event oli päästä Misha Collinsin ta katsomaan. Missä olin, kun oli Misha Collinsin Q&A kotona Flunssassa. Mutta päästiin sentään ö, olemaan perjantaina Tampereella ja sitten lauantaina oltiin siellä tapahtumassa. Ja tärkein asia oli nyt sit se, että Juuso sai neljän tunnin jonotuksen jälkeen Don Rosan nimmarin ja yhteiskuvia ja sen semmoista. Mutta joo, toukokuu meni erittäin nopeasti. Joten nyt on kesä ja vuorossa on 2024 Summer Book Bucket List. Jos ei ole tuttu konsepti sulle vielä, niin mm, ihmisillä on usein tapana tehdä joku semmoinen bucket list kesälle. Summer Bucket List, mihin sisältyy jotain mansikoiden syömistä ja ää, uimista ja tämän tämmöistä. Mutta koska mä olen huono tekee yhtään mitään muuta kuin lukemaan ja katsoa TikTokkeja, niin mun summer bucket list on summer book bucket list, eli tässä on lista kirjoista, jotka mä haluaisin saada kesän aikana luettua. Kesä on hyvin laaja termi, ja se saattaa joissain tapauksissa kestää ihan tuonne loppuvuoteen, mutta toivoisin, että tässä nyt tulevina kuukausina saisin nämä kirjat luettua. Tähän mun konseptiin liittyy myös se, että pitää ottaa Instagramiin kuva tästä kirjapinosta. Ja mä olin niin harmissani viime kesänä, kun mä en löytänyt mitään kukkivaa puuta tai puskaa, jonka edessä mä olisin voinut sen kuvan ottaa. Ja silloin mä jouduin ottaa kukkatapetin edessä kuvan. Mutta nyt mä olin tarkkana, kun ää, tässä meidän omakotitaloalueella rupesi kukkimaan ne. Mitkä ne on ne ekat, mitkä kukkii? Se Syreeni, niin mä yritin koko ajan kautta, että missä oli semmoinen hyvä spotti, että ei näytä siltä, että mä kuvaan ihmisten pihoihin sisään. Sitten loppujen lopuksi mä löysinkin tuosta meidän ihan läheisyydestä tuommoisen urheilukentän laidalta sopivan puskan. Mutta eiköhän mennä niihin kirjoihin. Tähän listaan sisältyy yleensä aina jonkun jonkunnäköinen uudelleenluku. Monella kesänä tähän listaan on sisältynyt yksi jännäri, mutta sitä ei ole tänä vuonna. Ja sitten usein siellä on ollut yksi äänikirja. Nyt mä en ole vielä ihan varma, että tuleeko olemaan tänä vuonna. Mutta katsotaan, mitä siellä listalla on. Mulla menää yhä edelleen mennä ääni, ja mä en tiedä, johtuuko se siitä flunssasta, vai siitä, että mä oon koko aika joidenkin tuulettimien tai ilmastointien äärellä, ja se pilaa mun ääntä. Listan ensimmäinen kirja on uudelleen luku ja kyseessä on Bernard Schlinkin Lukia. Musta tuntuu, että mä oon ehkä uudelleen lukenut tämän jo kerran, tai sit mulla menee ajatukset sekaisin, että mä oon katsonut sitä elokuvaa pari kertaa niin ehkä mä sekoitan siihen. Mulla on tämmönen sysiruma loistopokkari tällä leffakannella, ja mulla on nyt ehkä ajatuksena tässä se, että mä uudelleen luen tämän, ja jos tää on niin upea kuin mä muistan, niin sit mulla on lupa hankkia tästä joku hienomman näköinen versio. Tämä on ilmestynyt alun perin 1995. Reinin tasangolla nuori koulupoika jättää hyvästit lapsuudelleen ja rakastuu keski-ikäiseen tuntemattomaan naiseen. Seksuaalisen himon lisäksi poikaa ja naista yhdistää lukeminen, mutta ei aivan tavanomaisessa merkityksessä. Kaipaus ja häpeä, hellyys ja vastuu ovat tämän surumielisen, pohdiskelevan ja yllätyksellisen romaanin painavia teemoja. Silloin kun mä oon lukenut tämän ensimmäisen kerran, niin tämä mm, nuori koulupoika ja keski-ikäinen nainen ei ole tuntunut niin pahalta ajatukselta kun nyt sitten on vähän semmoinen olo, että mitäs helvettiä, niin mä aion nyt selvittää, että mitäs helvettiä. Sitten listalta löytyy Ashley Postonin The Seven Years Slip* kirja, josta on kuullut ihan törkeästi kehuja englanninkielisen kirjasomen puolella. Tässä on jotain aikamatkustusta. Kuusi vuotta sitten Clementine Westillä oli elämänsä pahin päivä, joten hän kehitti suunnitelman pitääkseen sydämensä turvassa. Pysy kiireisenä, työskentele ahkerasti ja älä ota riskejä. Ja se on toiminut hyvin. Kunnes hän löytää yhtenä päivänä oudon miehen seisomasta keittiöstään. Ää, miehellä on ystävälliset silmät, vinohymy ja ää, resepti täydelliseen sitruunamarenkipiirrokkaan. Mies on sellainen, johon hän olisi ennen vanhaan todellakin voinut rakastua. Hän on täydellinen, paitsi yksi, yksi asia. Tämä mies asuu menneisyydessä seitsemän vuotta aikaisemmin. Tämä pitäisi olla täysin mahdotonta, mutta Clementine ää, rakasti ennen mahdottomia asioita. Ja ehkä hän rakastaa jälleen. Mä rakastan aikamatkustustarinoita. Ja mä rakastan aikamatkustusromantiikkaa. Mulla on tähän tosi suuret odotukset. Sitten kirja, joka on minulla häpeäkseni ollut hyvin kauan. Mulla on semmoinen olo, että mä oon varmaan saanut tämän Lauralta joskus lahjaksi. Tämä on Jasmine Wardin Sing Unburied Sing. Ja mä olen aloittanut tätä joskus, mutta silloin tämä englannin kieli tuntui mulle liian raskalta ja mä en jaksanut keskittyä. Ja sit se jäi odottamaan parempaa hetkeä. Ja nyt kun mä oon lukenut enemmän englanniksi, niin mä toivon, että mulla riittäisi keskittymiskyky myös tähän. An intimate portrait of a family and an epic tale of hope and struggle journeys through Mississippi's past and present, examining the ugly truths at the heart of the American story and the power and limitations of family bonds. Uh, Jojo on 13 vuotta vanha ja hän yrittää ymmärtää, että mitä tarkoittaa olla mies. Häneltä ei puutu isä malleja, mutta on jotain miehiä, jotka vaikeuttavat hänen ymmärrystään. Tämä on todella pitkä takakansiteksti, josta nyt en Saa semmoista lyhyttä ideaa, mutta vaikuttaa hienolta kirjalta ja olen vähän peloissani, mutta nyt mä aion vihdoin lukea tämän, koska siitä on oikeasti vuosia, kun mä oon tämän saanut. Ja itse asiassa tämä kirja tulee Buzzwordathonin siihen kuukauteen, kun siinä kirjan nimessä pitää olla joku sana niin toistettuna, niin tässä on tämä Sing. Se oli muistaakseni ehkä heinäkuun. En muista missä kuukaudessa oli mikäkin. Toinen niin tuleva kirja on Eeva Kilven Kesä ja keskiikäinen nainen. Mä ostin tämän muistaakseni viime kesänä ää, Vammalan vanhan kirjallisuuden päiviltä. Oon tässä just miettinyt, että pitäisikö mun mennä tänäkin vuonna taas, koska tiedän, että mulla on se lauantai vapaa. Tää tulee kans niin tosiaan. Siellä on yhdessä kuukaudessa measurement word, eli joku sana, joka osoittaa jotain mittaa, ja siellä esimerkki sanoissa on middle. Niin minä nyt otan tämän kesän ja keski-ikäisen naisen siihen. On pahassu, että se ei ole varsinaisesti takakansitekstiä ollenkaan, vaan se on niinku arvio. Eeva Kilpi kirjoittaa tunteesta tunteella. Eeva Kilpi ei kaihda kuvata tunnetta, mutta ei hän liioin antaudu sille. Päinvastoin. Älyn kontrolloiva ote säilyy. Kilpi on lähinnä englantilaisen koulun kertoja, selkeä taidossa pitkälle ehtinyt. Tätä todistaa vaikkapa Tamara ja minä novellin henkilö- ja aikaperspektiivin hallinta ja raportin sulkeutuva ja avautuva loppukuvio. Novelleissa sivutaan itse asiassa monia ajankohtaisia keskustelun aiheita, seksuaalista vapautumista, nuorison ja vanhempien suhdetta, saasteongelmaa, rantatonttipolitiikkaa, mutta kilpi ei pysähdy saarnaamaan, ei kadota silmistään tilannetta, henkilöitä, vivahteita. Ja ennen kaikkea pääteemasta, yksinäisen, yksin jääneen naisen elämästä, ystävyyden ja aistillisuuden kaksiarvoisesta merkityksestä ihmiselle, Eeva Kilpi antaa elävän ja moniulotteisen kuvan. Siis tämä on novellikokoelma. En muistanut kautta tajunnut. Mielenkiintoista. Sitten listan viimeinen kirja, joka on omasta hyllystä. Minna Kant, työmiehen vaimo. Olen pelastanut sieltä suomalaisen kirjakaupan outletista, koska tykkäsin siitä jostain muusta kantin kirjasta tosi paljon. Koska se on ollut se Anna-Liisa? Ja itse asiassa mä olen jo aloittanut tätä ja mä oon melkein saanut tätä jo luettua. Tää alku on ollut vähän, tai siis se ihan alku oli haastava, kun siellä juhlitaan häitä ja puhutaan jotenkin hirveän korukielisesti ja sillä, sillä tavalla. Mutta oon päässyt hyvin mukaan tähän näytelmätyyliin ja on tykännyt. Teos kertoo ahkeran Johannan ja hänen hulttiomiehensä tarinan. Miesten ylivalta, köyhälistön kurjuus ja lakien puutteellisuus asettuvat teoksessa ankaran kritiikin kohteeksi. Työmiehen vaimo oli ensimmäinen suomenkielinen näytelmä, joka keskittyy kaupunkilaistyöläisten kuvaamiseen. Se hauska, kun tässä sanotaan, että on ahkeran Johannan ja hänen hulttiomiehensä tarina, kun musta tuntuu, että todella suuri osa tästä kirjasta ollaan keskitytty. Uh tämmöiseen, mikäs hänen oikein nimensä oli, Kerttu, jota kutsutaan nimellä Homsantu, joka on, oli mm, oliko se romaniäidin ja valkolaismiehen tytär, jota kamalasti tässä puhutellaan, ja hän on ollut tosi isossa osassa tässä. Musta alko tuntua vähän hänen tarinaltaan, mutta olen tykännyt. Ei mikään hirveän kepeä kesäkirja, mutta ja sitten listan viimeinen kirja on Solvei Ballen tilavuuden laskemisesta. Tämä ensimmäinen osa, joka on ilmestynyt. Nerokasta spekulatiivista fiktiota. Antiikikirjakauppias Stara Selter putoaa ajan virrasta marraskuun 18. päivänä. Septologian ensimmäisessä osassa Tara herää aamu toisensa jälkeen samaan päivään samassa talossa, jonka jakaa puolisonsa kanssa, kun muu maailma jatkaa tavallista kulkuaan. Lopulta Taran on alettava luoda itselleen uutta, laajempaa elämää yhden vuorokauden sisälle. Odotan tätä todella innolla ja olin ihan todella ilahtunut <kuhu> kuullessani, että siinä on vain 155 sivua, koska musta tuntuu, että mulla nyt vähän tökkii lukeminen tänä vuonna, niin ilahdun tällaisista lyhyistä kirjoista. Tai kun osoittautuu, että kirjat, jotka haluan lukea, on lyhyitä. Se on ihana yllätys. Tässä oli mun summer book bucket list. Odotan innolla tulevaa kesää. Oliko näissä sulle tuttuja kirjoja ja mitä lukusuunnitelmia sulla on kesälle. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!